Hei, tervetuloa kuuntelemaan uutta Silta tasapainoon podcastia. Tämä on meidän ensimmäinen tämmöinen Zoomi. Ihana tavata tällä etäyhteydellä. Mulla on vieraana ihana Kaisa. Haluatko sä itse kertoa itsestäsi jotain tähän alkuun? Joo, ihana saada olla täällä vieraana. Mä oon Kaisa Selin ja mä oon tanssiliiketerapeutti ja myöskin joogaopettaja ja sosionomi, mutta sillä tanssiliiketerapeutin ominaisuudella erityisesti nyt tänään tässä sun kanssa. Hmm. Kaisan kanssa tosiaan vähän tuossa vuoden alussa tutustuttiin, kun mä ostin häneltä tällaisen mentorointipaketin ja sen muodostuikin tanssiliiketerapeuttiseksi tapaamisiksi. Että se oli kyllä ihana päästä kokemaan niin kuin sitä, että miten sen kehon kanssa työskentelyssä lähti aukeamaan ihan uudenlaisia ajatuksia. Ja vaikka olin niitä jo jotain pyöritellyt itsekin, mutta sitten sun ohjauksessa pääsi vielä johonkin syvemmälle tasolle. Ihana kuulla ja se voikin olla just niin, että sit kun hyödynnetään sitä kehollisuutta, oli se sitten terapian tai sitten mentoroinnin kanssa, niin sitten sieltä nouseekin jotakin sellaista aika terapeuttista, vaikka olisi kyse just työhön liittyen tai johonkin ihan muuhun, niin se keho voikin nostaa jotain vähän yllättävääkin sieltä taustalta. Joo. Tähän alkuun voisi ihan kertoa sille yleisesti, että mitä tämä tanssiliiketerapia on. Joo, eli tanssiliiketerapia, niin se on terapiamuoto samalla tavalla kuin esimerkiksi musiikkiterapia tai kuvataideterapia tai vaikka psykoterapia. Että se on psykoterapian sovellus, jossa me hyödynnetään sitä kehon ja mielen yhteyttä ja huomioidaan kehollisuutta. Että me ei ollakaan pelkästään niitä puhuvia päitä, vaan siellä on se keho koko ajan matkas mukana. Eli liikkeeseen ja keholliseen ilmaisuun perustuva taideterapian muoto, jossa ajatellaan, että se keho-mieli-yhteys on suuressa osassa ja ymmärretään se, että se liike ja se, mitä me ollaan kehollisesti toistemme kanssa, niin se on koko ajan kommunikaatio ja vuorovaikutusta. Hmm. Ja ehkä tässä oli myös mun mielestä hauska se, että niin kun mekin tehtiin sitä mentorointia ja mä sain tehdä sitä tanssiliiketerapiaa tälleen Zoomin välityksellä, niin tuntui, että se oli jo niin kuin yksi osa sitä, että sä katsoit mua, kun mä tein niitä liikkeitä. Että sitten jotenkin siitäkin tuli niin semmoinen, että, niin kuin just, että ei siinä tarvinnut tanssia mitenkään, vaan just antaa sen kehon liikkua miten se halusi, mutta sitä, että tuli niin kuin nähdyksi myös sillä liikkeen kanssa, niin se oli kyllä tosi mielenkiintoinen kokemus. Siis tosi koskettavasti sanottu, että ihan jo se katse voi olla sellaista, mikä niinku tuntuu ikään kuin terapeuttiselta. Ja mä ajattelenkin, että just se kohtaaminen on tämän niin kuin ytimessä ja se nähdyksi tuleminen, että se voi olla tosi niin kuin iso juttu, että tulee nähdyksi kokonaisvaltaisesti itsenään, että on se kehollisuus ja just se, että se sana tanssi usein niin kuin hämää monia, että mä ajattelen, että se, että me hengitetään, niin se aiheuttaa meissä jo liikettä ja se riittää ja se on jo sitä tanssia, että siinä on Mm. niin kuin lähtökohta, että kaikki paineet pois mistään niin kuin liikkeen tuottamisesta, vaan saa olla just silleen kuin on. Ja sitten jos kehosta nousee liikettä, niin sit saa nousta. Mm. Joo. Miten sä oot itse päätynyt tähän tanssiliiketerapian pariin? Öm, mä olin mä oon siis harrastanut itse tanssia tuolta lukioikäisestä asti ja siellä huomasin niin kun tanssia harrastaessa, että kuinka merkityksellistä se oli mulle ja miten saattoi esimerkiksi tunteita purkautua tanssituntien jälkeen tai huomasin, että se oli vähän niin kuin sellainen uudenlainen tapa tutustua itseeni tai löytää sellaista jonkinlaista yhteyttä itseeni ja ehkä niin kuin jälkeenpäin ajateltuna myös sellaista niin kuin itsearvostusta itseä kohtaan ja mitä kaikkia kerroksia siellä onkaan, mitä ei välttämättä edes tiedosta, mutta se aina niin kuin kiehtoi mua
ja sitten päädyin opiskelemaan sosionomiksi ja olin yhdessä lastensuojelulaitoksessa töissä ja siellä huomasin usein, että nuorilla tarjottiin usein keskusteluapua ja mua alkoi se niin kuin jotenkin kutkuttaa, että mitä jos me lähestyttäisikin niitä nuoria jollakin uudenlaisella tavalla, että me ei vaan niin kuin istuttaisi alas ja juteltaisi tai tehtäisiin jotakin vai tehtäisikin jotakin niin kuin sellaista kehon ja luovuuden kautta. Ja sitten mä aloin tekemään tällaisia pieniä testejä, että me tehtiinkin rentoutushetkiä tai liikehetkiä tai tehtiin kuvaa, maalattiin ja sitten huomasin, että sen kautta se yhteys ja luottamus rakentuikin jollakin erilaisella tavalla tämän nuoren kanssa. Ja sitten myös se puhumisen väylä aukesi sen kautta, kun me lähestyttiinkin niitä hänen elämän asioita sen kehotietoisuuden ja Mm. luovuuden kautta. Ja sitten muistan yhdessä yövuorossa nähneeni, googletin jotakin ja huomasin siellä sanan tanssiliiketerapia. Ja sillä sekunnilla tiesin, että se on mun juttu. Että se oli kyllä Joo. sellainen, muistan ihan kirkkaasti sen hetken. Että, ja aloin sitten opiskelemaan tanssiliiketerapiaa siinä lastensuojelutyön ohessa. Ja se tuntui kyllä heti tosi omalta. Hmm. Vautsi, mikä tarina, että tavallaan, että just että aina se puhuminen ei ole se niin kuin kaikista luontevin, vaikka nuorellekin alkaa puhua niistä omista haasteista, että sitten se tavallaan uskalsit lähteä kokeilemaan jotain muuta siellä heti. Joo, kyllä. Ja siis tulee erityisesti niin kuin yksi nuori mieleen, joka aika tiukasti niin kuin sanoi, että hän ei puhu asioistaan. Ja oli aika hieno juttu pari vuotta sitten. Mä kohtasin hänet Joo. sattumalta kaupungilla ja hän tuli kiittämään, että niillä oli tosi iso merkitys Hmm. niillä meidän niin kuin yhteisillä hetkillä, että hän niin kuin siitä ymmärsi jotakin itsestään uudenlaisella tavalla ja alkoi niin kuin käsittelee sen myötä sit myöhemmin psykoterapiassa jotakin niitä hänen oman elämän asioita, Hmm. että sai niin kuin tällä jälkeenpäinkin vielä vuosien jälkeen sellaista vahvistusta, että oikeasti ne pienet hetket, niin ne voi olla tosi Hmm. merkityksellisiä, Wow. niin ne vahvisti mulla koko ajan sitä mun intohimoa ja paloa tätä Hmm. asiaa kohtaan. Kuinka paljon tässä tanssiliiketerapiassa sitten keskustellaan näistä asioista ja kuinka paljon se on niin kuin sitä liikettä? Se on tosi vaihtelevaa. Öö, että joidenkin kanssa me saatetaan keskustella aika paljonkin ja sitten tehdä vaan sellaisia pieniä kehon havaintoja. Että Hmm. esimerkiksi saatan kysyä, että miltä tämä tuntuu kehossa, kun oot puhunut tästä aiheesta, tai tehdä tällaisia pieniä huomioita sinne kehoon. Mutta joskus sen puhumisen kautta on myös hyvä vahvistaa sitä meidän välistä luottamusta ja rakentaa Hmm. yhteyttä. Ihmisillä on myös tosi erilaisia tarpeita, että voi olla sellainen tosi kova puhumisen tarve myöskin, niin totta kai sille on myös tilaa. Mutta sitten joskus voi olla, että on jotakin sellaisia aiheita, joista ei vaikka kykene vielä puhumaan. Ja silloin mä ajattelen, että me voidaan vaikka rauhoittaa hermostoa, lisätä sitä kehollista turvaa erilaisten harjoitteiden kautta. Ja sitten sitä kautta hiljalleen mennä myös siinä keskusteluun, mikäli se hyvältä ja sopivalta tuntuu. Hmm. Että se on ihan tosi vaihtelevaa. Joo. Minkälaisia kokemuksia sun omat asiakkaat on saanut, kun he on käynyt tässä? Onko sulla jotain esimerkkejä tai jotain mieleen jääneitä hetki? No, mm, mä voisin kertoa vaikka muutamankin esimerkin kautta. Joo. Mm, Mulla oli jossain kohtaa tällaisia ryhmiä, jotka oli tarkoitettu lähisuhdeväkivaltaa kokeneille naisille. Ja siellä korostui, korostui just se, että kun ne kokemukset oli ää, niin sellaisia, joka oli aiheuttanut vaikka sille
uhrille häpeää tai syyllisyyttä tai jotakin tosi vaikeita tunteita, niin se olisi ollut rikkovaa, että me oltaisiin lähdetty niitä jotenkin avaamaan keskustellen, vaan me vahvistettiinkin sitä yhteyttä sinne omaan kehoon ja nimenomaan sitä turvaa. Ja sitten sieltä esimerkiksi muutamien liikeharjoitusten kautta kävikin niin, että muutamatkin näistä osallistujista niin alkoikin piirtämään tai maalaamaan kuvaksi sitä omaa tunnettaan ja mitä kehollisesti koki harjoitteessa ja käsittelee niiden kuvien kautta niitä, niitä tosi hankaliakin elämän kokemuksia. Ja he kuvasivat, että siitä tuli tosi vapautunut olo, että pystyi ikään kuin päästään jollakin tasolla irti jostakin, joka oli itseä siinä kokemuksessa vielä niin kuin painanut alas tai vaikuttanut itseä vahvasti. Et sellaista vapautumista usein niin kuin Mm. tapahtuu, kun pystyy purkaa sen liikkeen tai sit kuvan tai kirjoittamisen kautta niitä omia tuntemuksiaan. Ja, mm, ja ehkä sellainen, niin kuin, että se oma tietoisuus itsestä vahvistuu sen kehotietoisuuden myötä, että pystyy jotenkin tunnistamaan niitä omia toimintamallejaan esimerkiksi kehon kautta tai tunnistamaan esimerkiksi sitä, että mitä joku vuorovaikutussuhde tekee mulle, mitä se aiheuttaa mussa, saaks mä siitä hyvää, aiheuttaako se mun kehossa jännitystä, onko mulla rento, turvallinen olo. Ja sitten joskus voi käydä niin, että huomaa, että itse asiassa tämä vuorovaikutussuhde vaikeuttaakin mun elämää tai tekee mun olosta aina vaan hankalan ja se ei muutu. Ja sitten onkin, kun se oma turva itsessään on vahvistunut, niin voi alkaa asettaa rajoja Mm. suhteessa vaikka niin kuin muihin ihmisiin. Toi rajojen asettaminen on yksi sellainen iso teema, mitä usein niin kuin saattaa nousta, koska monet on helposti toisia varten ja sitten ne omat tarpeet jääkin sinne sivummalle, niin saattaa tulla tietoisuus niistä omista tarpeista ja tunteista, joka sitten ehkä lähteekin vähän muokkaamaankin sitä omaa niin kuin elämää siellä Mm. hiljalleen. Joo. Ja mun mielestä oli ihana, kun sä ohjasit silloin. Mä en muista, oliko se siinä meidän mentoroinnissa vasta, kun mä osallistuin sun tällaiseen webinaariin, missä pääsi kokeilemaan tätä, mutta siinä oli se, että käytiin sitä niin kuin kehon niitä ääriviivoja ja silitettiin läpi, niin siitä jäi kyllä mulle ihan semmoinen, että mä oon niin kuin palannut siihen, että mun on jotenkin helppo sitten muistaa, että mä oon niin kuin tässä ja tämä on se, mihin mä voin nyt vaikuttaa ja että kaikki mun ympärillä ei ole niin kuin mun käsissä ja just ehkä myös niin kuin sitä rajoja, että niin kuin senkin kautta, että mihin mä pystyn vaikuttamaan ja mikä on mun niin kuin hallittavissa olevia asioita. Ja, että se oli kyllä ihana harjoitus. Kiitos, ihana kuulla ja ihan super ihanaa, että nostat noita omia kokemuksia, koska se usein kertoo enemmän kuin se, Mm. että mä kerron tästä, vaan se, että joku, ketä on saanut sen kokemuksen, sanottaa niitä, niin se on tosi hienoa ja huomaan, että liikutun taas tästä, Mm. tästä, kun kuulee sun omaa kokemusta. Ja just ehkä toi, että miten ne voi jatkuu siellä arjessa, että niin kun tietenkin se terapia tapahtuu niin kuin siinä meidän tapaamisella, mutta sitten se, että sä pystyt sen kehon kautta vaikuttaa Otapas, itsees siellä. tota, joo, Mihin me jäätiin? pieniä teknisiä haasteita tässä välissä. Joo. Jos mä vaikka jatkan täältä tällaisia kyssäreitä, että kuinka usein nämä asiakkaat yleensä käy sun luona tai kuinka kauan nämä tavallaan asiakkaat jatkaa sun kanssa näitä tapaamisia, että onko siihen jotain suositeltua määrää vaikka kuussa tai onko se sitten ihan yksilöllistä, että mitä tarvitsee? No sekin on kyllä tosi yksilöllistä, että joskus jotkut käy ihan muutaman kerran, että voi olla vain joku spesifi aihe, minkä kanssa tulee,
joku oman elämän ajankohtainen teema, minkä kanssa tulee, ja sitten me käsitellään sitä muutama kertaa, ja sit se on siinä, ja sitten he voi joskus palata Joo. takas. Mutta nyt mä oon kehittänyt tällaisen kuukausijäsenyyden. Mm. Mä tarjoan niin kuin 3, 6 tai 9 kuukauden tanssiliiketerapiamatkaa. Jotkut on käynyt ihan niin kuin yli vuottakin kyllä niin kuin sitten säännöllisesti. Tässä kuukausijäsenyydessä niitä tapaamisia on 2 kuukaudessa. Ja joidenkin kanssa ne aloitetaan myös sille tiiviimmin, että esimerkiksi alussa nähdään joka viikko ja sitten aletaan harventaa, kun siltä tuntuu. Joo. Se on tosi yksilöllistä. Joskus voi olla, että ihan se muutama kerta tuntuu jotenkin siinä hetkessä riittävältä ja sitten joskus voi olla sellaisia ikään kuin joidenkin omien ehkä syvempien toimintamallien purkamista tai jotakin traumoihin liittyviä asioita, mitkä sitten kaipaa niin kuin sitä rauhaa siihen prosessiin, että sitten se on niin kuin rauhoittavaa asiakkaalle tietää, että me tullaan näkemään ainakin 9 kuukautta ja ei ole Mm. mikään kiire. Että se riippuu tosi paljon tilanteesta. Joo. Minkälaisia syitä ihmisillä on, kun ne hakeutuu sun luokse? Tai sitten, että tarviiko tässä tavallaan olla aina joku syy, mitä lähdetään sitten purkamaan? No jotkut on tullut ihan vaan siitä kiinnostuksestakin, niin kuin Mm. kiinnostuksesta tanssiliiketerapiaan ja kehollisuuteen, että tavallaan ei tarvi olla niin kuin syytä, mutta useimmiten on joku syy ja se voi liittyä esimerkiksi omaan kehon kuvaan, että aika monilla voi olla sellaista suurta kritiikkiä, itsekritiikkiä omaa kehoa kohtaan esimerkiksi. Voi olla syömishäiriöitä myös tai jotakin sellaista, joka et kaipaa niin kuin lempeämmän suhteen rakentamista siihen omaan kehoon. Sitten voi olla just rajoihin liittyvät teemat tai just sellainenkin, että omia rajoja on rikottu jossain kohtaa elämää ja tuntuu, että aika on sopiva sen asiakäsittelylle. Ja sit mä oon tehnyt pitkään myös Satakunnan syöpäyhdistyksen ja syöpäjärjestöjen kanssa yhteistyötä, että mulla on tällaisia maksuttomia ryhmiä myös syöpää sairastuneille, niin se on myös sit yksi sellainen. Ja sitten joillakin saattaa olla vaikka masentuneisuutta tai ahdistusta, paniikkia, ää, pelkotiloja, mm, tosi monenlaista. Tai voi olla vaikka, että takana on raskaus ja synnytys ja halu jotenkin rakentaa sitä suhdetta siihen muuttuneeseen kehoon Mm. tai näin. Et tosi monenlaisia. Ja sitten mulla on nyt ollut jonkin verran niin kuin yrittäjiä, jotka Joo. huomaa, että on vaikka just jotakin esteitä sen oman menestymisen tiellä tai Mm. huomaa, että ei ihan uskallakaan tulla näkyväksi sen oman asian kanssa, vaikka sitä kovasti itselleen haluaisi. Ja sitten lähdetään niitä tutkiskelemaan just sen turvan vahvistamisen kautta ja ehkä sitten saadaan kiinni jostain sellaisista uskomuksista tai kokemuksista, mitkä siellä vähän salakavalasti sit itseään Mm. estää loistamasta, niin tämä on myös yksi sellainen, mikä mua sitten oman yrittäjyyskokemuksen myötä myös tosi paljon kiinnostaa, että miten sitä kautta pystyn itsekin lisäämään hyvää tähän maailmaan, kun ihanat yrittäjät pääsee tekemään hyviä asioita omien asiakkaidensa kanssa. Joo, mä muistan siinä mentoroinnissa, kun mullakin oli yksi aihe just siinä, että salliinko mä niin itselleni sitä hyvää. Ja sitten siinä oli sellainen harjoitus, että sä kysyit, että missä kohdassa mun kehossa tuntuu hyvältä. Ja mä muistan, mä sanoin, että ei missään. Mä niin muistin, että ei tuntunut vaan missään kohdassa hyvältä. Että oli niin tosi silleen hukassa se oman kehon kanssa, just niiden hyvien tunteiden ja hyvien tuntemusten ja sen hyvän sallimisen kanssa. Niin se oli kyllä tosi iso teema
Mäkin sitten just ennen kuin mä lähdin siihen yrittäjyysvalmennukseen ja rakentamaan tätä mun omaa yritystä, niin toi pohja oli niin kuin kyllä tosi tärkeä käydä läpi, että sallii niin kuin just sitä menestystä ja näkyväksi tulemista ja niin kuin, että on sen kehon kanssa semmoinen turvan tunne lähtee kasvaa ja tulla näkyväksi, niin se on kyllä iso iso teema. Siis tosi ihanan tarkasti muistat niin kuin niitä hetkiä, et, Mm. ja sitten kiitos siitä, että säkin oot ollut niin rehellinen itselles ja mulle siinä hetkessä, että sit se mahdollistaa sen, että pystyy myös niin kuin menee eteenpäin, kun uskaltaa olla rehellinen. Mm. Et ei varmasti niin kuin mikään helppo tunnistaa vaikka tuollaista niin kuin Mm. välttämättä itsessään. Ja sitten, että miten se voi lähteä muuttumaan, kun sit sallii sen, että nyt on näin ja Mm. lähdetään tutkailemaan. Niin, Niin, sepä just tietysti, että sitä ei tarvitse niin heti alkaa muuttaa miksikään, vaan saa just tutkia, että mistähän se voisi johtua ja mikä sitä voisi niin auttaa, mm, auttaa paremmaksi. kyllä, kyllä. Ja mun mielestä tässä on ihanasti, niin kuin pidänkin sellaista ajatusta, että tanssiliiketerapia on aina sellainen tutkimusmatka omaan kehoon. Ja että kun me Mm. pidetään sellainen tutkiva, utelias asenne, niin sitten se ehkä niin kuin vie pois sitä sellaista kaikkea kritiikkiä ja arvottamista tai näin, vaan me suhtaudutaankin niin kuin tutkijoina itseemme. Mm. Niin sitten se onkin niin kuin erilainen öö, se kulma, millä me niin kuin ollaan itsemme kanssa. Mm. Ja kyllä mä luulen, että varsinkin naisilla musta tuntuu, että siihen omaan kehon kuvaan liittyy niin paljon niin sitä kriittisyyttä ja varsinkin just ulkonäköä, että pitäisi näyttää tietynlaiselta, niin sitten tavallaan siitä jää se koko kehon niin kuin upeus mun mielestä pois, että ei keskitytä siihen, mitä kaikkea sen kanssa pystyisi tekemään, vaan on sillä, että nyt niin kuin tursua joku jostain väärästä kohdasta, niin sitten heti, että se koko kehokin on niin kuin vääränlainen, vaikka sillä jää niin kuin koko sen potentiaali hyödyntämättä. Kyllä, siis tosi niin kuin, hyvin sanotettu. Ja siitä tulee itselle jotenkin tosi surullinen olo, just, että kuinka paljon me Mm. annetaan joskus sellaisen jonkun tursuamisen tai jonkun niin kuin rajoittaa itseämme. Tai just, että kuinka ulkonäkökeskeisessä maailmassa me eletään ja mitä toi somekin omalta osaltaan luo niin kuin tietynlaisia paineita. Niin tosi hyvä pointti. Mun, mun tuli tästä nyt mieleen yksi mun viisas asiakas sanoi just yhdellä tapaamisella, että hän todennäköisesti olisi onnellisempi, jos hänellä ei olisi mitään, mihin verrata. Ja mulla Mm. jäi jotenkin se niin kuin kaikumaan mielessäni ne sanat, että kuinka paljon toi somekin just tekee sitä, että me alitajuisesti tiedostamattakin verrataan itseämme vaikka muihin. Ja, ja sit se kohdistuukin se kritiikki niin kuin itseä kohtaan, että miten vaan pääsisi irti siitä ja antaisi itsesi nauttia, että meillä on vaan tämä yksi elämä, että Mm. miten se ulkonäkö onkin niin kuin aika pieni juttu sit siinä kokonaiskuvassa, mutta mä ymmärrän, että nämä aiheet on myös tosi kompleksisia, että ei voi Mm. vetää niin kuin mustavalkoiseksi No asioita, että niin. totta kai sekin saa olla niin kuin itselle tärkeää ja on niin kuin yksi sellainen osa, mutta just se, ehkä se kanssa, että niinku tiedostaa, että rajoittaako se jotenkin itseä, että miten kokee vaikka itsensä. Mm. Jep, ja että pitäisi se uteliaisuuden siellä mukana, että ei ehkä niinkään lähtisi sillä kriittisellä silmällä heti katsoa, että no, tai mä ainakin ehkä saatan sortua siihen, että jos on vaikka jotain ahdistusta, niin sitten tulee heti se niin kuin ajatus, että taas on tätä samaa huonoa. Mm, Mutta sitten pitäisi niin. niissä tunteissakin se uteliaisuuden mukana, että no mistähän tämä nyt tuli uudestaan. Mm, kyllä, joo, tosi ihanasti sanottu ja sitten jotenkin, että aina ei vaikka, niin kuin mä mietin, että joskus keho saattaa nostaa jotain sellaista, että me ei oikein tiedetä just vaikka mistä joku johtuu tai jotenkin, jotenkin että sitten ei aina tarvi välttämättä edes tietää, mistä joku Mm. johtuu.
siitä herkästi siitä kyllä usein saa sit kiinni ja oma intuitiokin siinä kehotyöskentelyssä vahvistuu, että sit voi nousta sellaisia ajatuksia siitä, mistä joku tunne tai ahdistus vaikka johtuu, mutta et voi niinku olla vaan läsnä sen tunteen kanssa ja se lähtee siitä sitten muuttumaan omalla ajotuksellaan. Mm. Ja tämä oli mun mielestä myös siitäkin ihana hoitomuoto, että tavallaan mä itse tein sitä itselleni, että aika usein näissä hoitomuodoissa se hoitaja just käy niin kuin sitä kehoa läpi tai että sen hoitajan avulla puretaan niitä traumoja sieltä kehosta. Ja toki tässä on niin kuin se terapia sun kanssa ja että tulee näkyväksi ja saa niin kuin kertoa niitä. Mutta että sai vääntyä se oman kehonsa kanssa niin kuin just sellaisiin asentoihin, mihin se keho halusi mennä. Et ekaa kertaa ehkä mäkin uskalsin antaa sen kehon liikkua ja just niin vauhdikkaasti tai hitaasti, mitä sieltä sitten nousikaan. Että se oli niin kuin ihan mun keho niin kuin täysin oppaana tässä, niin se oli kyllä kans ihanaa. Ihana kuulla ja meillähän oli just ne niinku tapaamiset etänä, Mm, että sit tapaan asiakkaita sekä livenä että etänä, että et sekin voi niinku, että mm, et livenä me voidaan hyödyntää myös niinku kosketusta ja joo. se voi olla niinku, ää, sillä tavalla erilaista, mutta toi on mun mielestä niin vaikuttavaa just toi, mitä sä sanoit, että et sä oot niinku itse vastuussa itsestäsi, että sä pystyt sen liikkeen avulla tekemään itsellesi näkyväksi, että mä pystyn vaikuttaa omaan olooni. Mm, Se voi olla tosi voimakasta, että just, että kun se lähtee nimenomaan itsestä, eikä niinku vaikka sellaiset kaikki hoidotkin on tosi ihania ja tärkeitä, mm, mutta et se jotenkin sellainen, että pystyn itse vaikuttamaan itseeni, niin se on tosi hyvä pointti. mm. Mitenkä sitten, jos mä nyt vaikka tulisin tällaisen tanssiliiketerapiaan, meillä olisi nyt tapaamisia siellä, niin onko jotain, voiko mä siinä välissä sitten tehdä näitä myös niin kuin itsenäisesti, tai onko ne semmoisia, minkälaista se tanssi tavallaan tässä on, että opetellaanko siinä jotain liikesarjoja, mitä tehdään, tai jotakin, mitä voisit itse tehdä? No tanssiliiketerapiassa me ö, ei useinkaan tehdä liikesarjoja tai koreografioita. Joskus ollaan kyllä joidenkin asiakkaiden kanssa tehty, ja sitten se on Joo. ollut aika ihanaa myös tehdä vähän niin kuin itselleen vaikka sellainen voimatanssi, johon Mm, palata. Mutta aika usein se on sellaista kehoa kuuntelevaa liikettä ja just nimenomaan niiden tarpeiden kuuntelemista. Mä voisin kertoa yhden esimerkin, kun mulla on noita syöpään sairastuneiden tanssiliiketerapiaryhmiä. Ja yhdessä ryhmässä me oltiin ekalla tapaamisella tehty tällainen liikeharjoitus, jossa me kuunneltiin, oli musiikkia taustalla ja sitten kuunneltiin, että mitä kehon eri alueet kaipaa, että minkälaista liikettä haluaa tehdä itselleen. Ja sitten kun me tavattiin toisella kerralla, niin yksi osallistuja kertoi, että hän on nyt aloittanut kaikki aamut omalla liikkeellä, parvekkeella, että hän mm, menee herätessä parvekkeelle ja antaa kehon vaan liikkua. Ja se oli mun mielestä ihana esimerkki siitä, että se ei tullut multa se ehdotus, vaan se mm, oli tämän asiakkaan oma impulssi, että miten hän voi hyödyntää sitä liikettä omassa arjessaan. Me saatiin siitä myös tosi hyvä keskustelu liittyen siihen, että mitä se herättää, kun joku voi myös nähdä hänet parvekkeelta. Ja saatiin aivan. hyvä keskustelu siitä, että näkyväksi tulemisesta ja häpeästä ja mitä se muissa ryhmäläisissä herätti. Mutta just tuolla tavalla ehkä, että toki voin ehdottaa esimerkiksi joitakin liikkeitä, mitä voisi tehdä nukkumaan mennessä, tai rentoutusharjoituksia, joita voisi tehdä nukkumaan mennessä, tai me voidaan tehdä vaikka jotakin jännitystä purkavia liikkeitä, mitä voi hyödyntää vaikka stressaavissa hetkissä, mutta usein tässä on niinku keskiössä se, että se kehotietoisuus vahvistuu ja sitten asiakas pystyy, vähän niin kuin säkin kuvasit, että se kehon silittäminen, että sit se on niinku vaikka tuntuukin jossain hetkessä, että palaa siihen tai että ottaa niitä sille vähän impulsiivisesti
jokainen omalla tyylillään sinne arkeen. Et se voi olla esimerkiksi niin, että on hiljaisuudessa tai laittaa lemppari musiikkia taustalle ja sitten antaa kehon liikkua. Mm. Ja toki sitten ajattelen, että tämä niin kun se kehotietoisuus, että se voi liittyä näihin liikehetkiin tai ihan vaikka just siihen, että vapautuu tanssimaan tai uskaltaa vaikka tanssia jotenkin tosi avautuvasti ja isosti ja sitä kautta niin kun, ää, jotenkin lisää vaikka sellaista omaa rohkeutta ja uskallusta. Mutta se voi olla tosi sellaista hienovarasta työskentelyä itsen kanssa, just vaikka niihin vuorovaikutussuhteisiin liittyen, että jos ajattelee vaikka parisuhdetta, että miten mä tiedostankin nyt, että tämä tilanne aina niin kuin aiheuttaa musta tällaisen reaktion ja miten mä pystyisin vaikuttamaan itseeni tässä tilanteessa tai vaikka äitiydessä, mitä itsekin olen hyödyntänyt, että miten pystyn rauhoittaa itseäni vaikka jossakin hetkessä, kun on vaikka kuormittunut tai ää, jotenkin tuntuu, että lapset on ylikierroksilla, niin miten mä pystyn rauhoittamaan itteeni ja sitä Mm. kautta vaikuttaa sitten, koska meidän kehot myös peilaa toisiaan koko ajan, niin se on myös sellainen, mistä on hyvä olla tietoinen, että miten mä pystyn myös vaikuttamaan siihen mua ympäröivään Mm. ilmapiiriin sillä mun omalla kehon olemuksella ja rauhalla esimerkiksi. Joo. Ja se oli ihana, kun mä sain sulta myös semmoisen rentoutusäänitteen. Mä just palasin noihin meidän sähköposteihin ja mä siellä olin tehnyt sen äänitteen. Sitten mä huomasin, että mulla olikin vaikeampaa pysyä paikallani, että se olikin tosi haastavaa niin kuin vaan istua. Että joskus se liike ei olekaan niin kuin se vaikeampi, vaan niin kuin se, että pitäisi uskaltaa oikeasti pysähtyä ihan paikalleen. Niin se oli siis tosi, mun tuli ihan semmoinen, että en mä pysty tähän. Että se oli jännä huomata, että ei se ollutkaan niin se toisen eessä tanssiminen tai liikkeen tuottaminen se vaikea osa, vaan se, että pitäisi niin uskaltaa oikeasti niin vaan sen kehon kanssa olla vaan paikallaan. Joo, tosi hyvä pointti taas. Se on kyllä moni varmasti voi samaistua siihen, että miten niin kuin pysähtyminen onkin kaikkein vaikeinta joskus. Mm, jep, Ja ihan itsekin. joo. Hyvä joskus sit palata siihen äänitteeseen ja rauhoittua vaan paikalleen. Joo. Joo, ja jotkut on ottanut noita äänitteitä just silleen niin kuin rutiiniksi, että ottaa sen keskellä päivää Mm. tai sitten just vaikka nukkumaan mennessä, että sit siitä voi tulla sellainen maadottava. Ja sitten se voi olla aika mielenkiintoinen sellainen vähän niin kuin tsekkaus, että miten mulla menee ja Mm. onko niin kuin tänään helpompi pysähtyä tai sitten just jotkut voi ottaa sellaisen oman hetken, että oli se sitten se rentoutusäänite tai sitten se liikehetki, että vähän kuuntelee, että kumpaa mä oikeastaan tarvin ja miten mä voin vaikuttaa vaikka mun vireystilaan, että jos mä kaipaan energisoimista, niin Mm. laitanko sitten jotain hyvää musiikkia ja sheikkaan menemään vai niinku sitten, että kaipaako sitä rauhoittumista ja että se vireystilan säätely on sellainen yksi, mihin voidaan myös sit se kehon kautta vaikuttaa. Joo, se oli ihana. Mä muistan, sulla oli somessa semmoinen just, että kumpaa tarvii, että sitä liekkiä vai sitä rauhaa, niin siitä on kyllä myös hyvä miettiä, että ei se aina ole se rauhoittuminen, se, että joskus oikeasti tarvii myös sitä semmoista tulta ja vauhtia. Joo, tosi ihana. Ja nyt tuntuu, että on just vallalla paljon sellainen hermostokeskustelu myös ja kaikki Mm, tällaiset rauhoittumiseen liittyvät, mikä on siis todella tarpeellista. Mutta sitten just se, että me tarvitaan kuitenkin sitä iloa ja liekkiä ja menoa ja meininkiä, ja mitä sekin sitten toisaalta omalla tavalla rauhoittaa, kun pystyy liikkeen kautta myös ensin purkamaan sitä mm, ulos, sitä kaikkea jep. ja toki niin kuin, tota, tekee mieli sanoa myös niin kuin esimerkkinä joistakin
joistakin asiakastilanteista, että kyllä se niin kuin, tanssi voi olla myös todella sellaista menevää ja voi olla Mm. vaikka joku tunne, esimerkiksi, että miten puran vihaa jotenkin niin kuin turvallisesti liikkeen kautta, niin se on ihan mieletöntä, että miten saa todistaa niin kuin asiakkaille sellaisia hetkiä, kun antaa jonkun tunteen tulla. Oli se Mm. sitten kyynelinä tai liikkeenä tai mitä ikinä, mutta just jotenkin se, että me ei mentäisi sinne sellaiseen täysin, niin kuin, että me vaan niin kuin, rauhoitetaan kaikki tunteet itsestämme pois, Niinpä. vaan että annetaan niiden, että uskalletaan myös kohdata niitä kaikkia puolia itsessämme ja kaikkia tunteita meissä. Sepä se. Haluatko sä kertoa tähän vielä, että mitä kaikkea sä touhuilet sun yrityksessä muuta kuin tätä tanssiliiketerapiaa? Joo, eli tosiaan syksyllä otan taas uusia tanssiliiketerapian kuukausijäsenyysasiakkaita tai elokuusta alkaen. Ja sitten on tosiaan mentorointeja, eli yrittäjille, jotka haluaa hyödyntää sitä omaa kehollisuutta ja löytää sen kautta uusia ulottuvuuksia ihan siihen omaan hyvinvointiin ja jaksamiseen, mutta sitten myös niin kuin sellaisen oman syvän intuition vahvistamiseen siinä omassa yrityksessä. Sitten mä luennoin ja koulutan, että erilaisissa paikoissa ja erilaisissa yhteyksissä mä olin viime tammikuussa esimerkiksi tuolla Educa-messuilla, niin sain puhua siellä johtamisen ohjelmassa niin kun, siitä just, että miten kehot peilaa toisiaan ja miten olla Mm. hyvä johtaja sen kehollisuuden kautta. Ja että näitä voi soveltaa näitä aiheita eri yhteyksiin. Mm. Ja sitten suunnitteilla on myös tällainen Reset-ryhmävalmennus, jonka pidin viime vuonna, niin suunnitteilla on pitää se myös uudelleen, että sitten jos ryhmämuotoinen etänä toteutuva valmennus kehollisuuden parista kutsuu, niin kannattaa seurailla. Ihana. Joo, varmasti kyllä myös se ryhmä tuo se oman semmoisen energiansa tähän koko touhuun. Että kyllä se oli ihanaa tehdä niin kuin tällä henkilökohtaisestikin, mutta kyllä mä uskon, että siinä ryhmässä on myös ihan omanlaisen sen voima. Joo, ryhmä antaa kyllä tosi paljon ja se on niin kuin mielenkiintoista, että miten usein jollakin on joku teema, jonka sit uskaltaa sanottaa ääneen ja sitten se resonoikin muissa ja siitä voi niin kuin Mm. saada sellaista yhteyttä myös muihin, että me helposti saatetaan jäädä myös itsekseen pyörittelee niitä elämän isoja asioita, että kuinka paljon sitten onkin voimaa siinä, että jaan myös muille. Et molemmilla on paikkansa yksilöllisellä Mm. ja ryhmätyöskentelyllä, mutta et ryhmissä on kyllä voimaa. Joo. Tuleeko sun tähän loppuun vielä mieleen jotain, mitä sä haluaisit sanoa? Hmm. No, mitäköhän mä sanoisin? Ihana keskustelu ollut ja jotenkin se, että uskallusta siihen oman kehon kuunteluun, että miten sitä vois itsessään herätellä ja ihan vaikka silleen, että laskee jalkapohjat alustaan ja tunnustelee sitä kautta kehoaan tai keskittyy hengitykseen, että ne voi olla tosi pieniä juttuja, mutta sitten kuitenkin merkityksellisiä ja sitten ehkä haluan sanoa tanssiliiketerapiasta, että on tosiaan tällainen 4-vuotinen koulutus, että ollaan saatu sellainen tosi laajamittainen koulutus tähän Mm. ja että rohkeasti vaan kokeilemaan ja just, että jos kiinnostaa, niin on tosi hyviä kokemuksia myös etäyhteydestä, että mulla on ihana studio Porissa, mutta jos et pääse Poriin, niin etäyhteydellä kannattaa myös kokeilla ja mulla on tuossa kuukausijäsenyydessäkin
ensimmäinen tapaaminen maksutta, että haluan, että jokainen saa just kokea sen ennen kuin sitoutuu, Mm. että sitten tietää, että onko se itseä varten. Joo, ihana. Mutta kiitos, kun tulit vieraaksi. Oli ihana päästä taas juttelemaan sunkaan. Kiitos. Jatkaisin mielellään pidempäänkin. Kiitos, kun tulla. Joo. Ja kiitos, kun kuuntelit tämän jakson.